taas eiltässä taas terve ja tässä jaksossa on sitten niin, miten saadaan rahaa. Tää toimii FPS 15 tai 13. Siellä on pitkä rimpsu rahaa. Elikkä se tapahtuu näin. Painetaan tuolta ESC. Sitten sieltä Save Game. Sitten lähdetään pois sieltä. Sitten painetaan Windows-näppäintä. Tuonne tulee toi taulukko. Sitten tonne hakuun kirjoitetaan FA. Ja tuolta löytyy tommonen kuin Farming Simulator 2013. Jos nyt teillä on 15, niin siinä lukee Farming Simulator 2015. Ei lue 15 vaan 2015. Klikataan tosta. Tänne avautuu tämmönen taulukko. Me painetaan tosta Save Game 1 2 kertaa. Nyt se meni vähän piirre. No ja sieltä tulee tommonen taulukko. Ja tuossa pitäisi olla tommonen kuin Rare Save Game. Siitä klikataan oikealla näppäimellä. Sitten siellä on tämmönen avaa, muokkaa. Niin tosta laitetaan, ei paineta siitä, liuutetaan tätä hiirtä. Ja sitten se on tommonen kuin avaa sovelluksessa. Ja sitten painetaan toi WordPad. Ja sitten täällä on sitten kaikki ne pelin tiedot. Älkää älkää ikinä muokatko näitä muita, koska muuten tää peli voi mennä rikki ja sit se ei enää toimi. Täällä jossain kun tuolta luetaan, niin pitäisi olla tommonen kuin money, eli raha. Ja sitten ollaan tossa nyt sitä laitettuna ja sitten se otetaan tuolta niinku tossa kun on toi niin no kaksoispisteet jättäkää tonne niinku mitkä on tuolla ton rahan lopussa. No, ei nyt oikein näe, mutta siellä on semmoista kaksoispisteet tuolla ylhäällä. Niin painetaan tohon välikköön, poistetaan se rahasumma siitä kokonaan. Ja sit siihen jää tolleen noin 2 heittomerkkiä tonne ylös. Siihen nyt laitetaan ihan mikä summa tahansa. Laitetaan nyt siihen vaikka 50 miljoonaa, eli 5. Ja 701. Noin. Ja siellä on sitten se rahasumma. Sitten painetaan tuolta raksista ja tallenna. Ja sitten jos teillä on niin täällä tämä auki. Se pitää sitten tuolta klikata pois ja mennä sinne uudestaan. Siltä joskus voi niinku mennä. Niin siltä joskus voi sitten mennä niin rahaa vähän pois. Ihan niinku ei paljon mitään. Sitten kun tonne mennään, niin siellä näyttää 50 miljoonaa. Elikkä semmonen jakso olisi tällä kertaa. Se on siinä asti. Moi!